Pikku katkarapuja jalka sisälle! Hyöi alle! Kiss of the Dragon! Perttu sinne alle, lähde pyörimään! Paini kunnolla! Hyvä, hyvä! Ei, alas, Perttu! Kaulaa! Selkä! Selkä siitä, hyvä! Vakita kunnolla vaan taakse sinne! Älä hypi siitä! Varo, ettei se heitä sua yli siitä. Rauhassa vaan. Voit pakittaa vähän alaspäin, taaksepäin. Mä pystyn huutamaan kovempaa. Perttu, pakita vähän! Kädet kunnolla kiinni! Vata, nyt meni hyvin. Joo! Siinä on! Vedä banaanille samalla! Vedä banaanille! Lantio, tee banaanille! Haasta veto, homo! Hyvä! Enemmän vaan! Pisteet tuli! 2 minuuttia mennyt! 4-0! Boni triangeli, Perttu! Ei nyt valtava tarvitse. Boni triangeli nyt! Perttu! Boni triangeli! No jalka siellä jumissa. Kyllä se saisi sen sieltä vähän. Hyvä on se naama! Perttu, pelaa jalkojen alle siinä ylempää kättä, just noin! Työnnä sitä kättä alas ja tässä jalalla kiinni! Taas lantio eteen ja kaveri banaanille! Käänny tänne päin, me ei nähdä mitään! Ei ihan läskis vedetä tätä kulmasta. Perttu, pelaa! Perttu, omalla vasemmalla kädellä painat kaveri kättä alas ja otat sen jalan alle! Se hakee ja rauhasta kuristettiin. 3 vinsaa! Puoliväli! Aina vasemmalla kädellä sitä jalkaa alas ja pelaa se sun oma jalka. Ei, kädet kiinni, seatbelt kiinni! Kän vaan! Seatbelt kiinni, Perttu! Oikea käsi kainalaan! Ja ota. Nyt painat sitä rannetta alas! Painat sitä rannetta alas! Oikealla kädellä! Ja otat oman jalan! Otat sen sinne oman jalan alle! Oman oikean jalan alle sen! Kaverin oikean käden! Avaat sen! Käänty sinne, ettei voi huutaa. Sama juttu toiselle puolelle! Nyt se käsi! Nyt se... Menee ihan hyvin. Kädet kunnolla kiinni! Paina sitä vasemma... Kädet kunnolla kiinni! Tuo oikea käsi kaulalle! Paina se ranne alas ja laita oma jalka päälle. Paina rannetta alas. Paina rannetta vasenta kättä, paina omaa lankiota kohti. Menee ihan hyvin näin. Se kääntyy tänne, niin mä näytän sinne. Kyllä se tietää, mitä se tarkoittaa. Ei se vaan saa sitä kättä alas, kun se vääntää niin paljon vastaan se kaveri. Jatka vaan! 5 minsaa menny! Ei nilkkoja ristiin! Perttu, ei nilkkoja ristiin! Kyllä siinä pysyy, ei se tuu pois siitä. Se vaan suojaa kaulaansa.
Puoli minuuttia! Jatka vaan, sama malli! Saa puolustaa. Yritä edes tulla pois sinne. Häviät, jos et lopeta! 10 sekkaa! Jatka vaan! Paine kunnolla! Kaula, nyt kaula! Hyvä!